tämä. Istutaan alas. YK:n edustajat ja viranomaiset ja kaikki maailman kansalaiset, jotka katsovat meitä, hyvää päivää. Ja te, jotka ette tiedä, minä en ole poliitikko, olen talousmies, olen liberaali taloustieteilijä ja en ole koskaan halunnut osallistua politiikkaan, mutta olen Argentiinan presidentti johtuen siitä, että niin monet poliitikot ja politiikka on epäonnistunut tuhonnut maatamme. Tämä on ensimmäinen puheeni YK:n kokouksessa ja haluan käyttää tämän tilaisuuden siihen, että nöyrin mielin puhun tästä tiestä, mitä monet maailman kansakunnat ovat seuranneet vuosikymmeniä ja miten tämä YK on epäonnistunut alkuperäisessä tehtävässään. En ole täällä kertomassa maailmalle, mitä sen täytyy tehdä. Kerron maailmalle, mitä tulee tapahtumaan, jos YK jatkaa näiden kollektivismipolitiikkojen promottamista eteenpäin tällä Agenda 2030 mandaatillaan. Ja myös tahdon aloittaa antamalla kunniaa sinne, minne kunnia kuuluu. YK syntyi globaalin verisen sodan raunioille, jossa haluttiin varmistaa se, että sitä katastrofia ei tapahtuisi enää koskaan uudelleen. Ja tämä organisaatio on tehnyt universaalin julistuksen ihmisoikeuksista, siitä, että kaikki ihmiset ovat tasa-arvoisia, syntyneet vapaiksi ja kaikilla on samat vapaudet. Ja tämän organisaation ja näiden ideoiden adoptoimisen kautta ihmiskunta on elänyt 70 viimeistä vuotta pitkää rauhan aikaa, ja jossa on myös nähty suurinta ekonomista kasvua historiassamme. Argentiina. Ja tämä foorumi luotiin sitä varten, että voidaan ratkoa kansakuntien konfliktit ilman aseisiin tarttumista, ja jotain hienoa saavutettiinkin. Ja maailman 5 suurinta voimaa, kun saatiin istumaan samaan pöytään ja kaikilla sama veto-oikeus, vaikka heilläkin on erilaisia intressejä kaikilla. Mutta tämä ei kuitenkaan saanut kaikkia sotia katoamaan, mutta nyt on saavutettu se, että mikään konflikti ei eskaloitunut enää uudelleen maailmanlaajuiseen mittakaavaan. Ja aikoinaan oli 2 maailmansotaa, joissa oli 120 miljoonaa ihmishenkeä, jotka menetettiin. Ja koska on tehty kauppaa, niin luodit eivät ole vaihtaneet. Mitä profeetta Jesaja kertoi meille, se tulee lopulta toteen. Jumala tulee tuomitsemaan kansakuntien välillä. Kiitos Jeesus. Ja monet ihmiset tulevat muuttamaan keihänsä, takomaan ne auroiksi, ja kansakunnat eivät enää tule lähtemään sotaan toisiaan vastaan, ja sotaa ei enää tule olemaan. Tämä on sitä, mitä on pääosin tapahtunut YK:n tuutoroinnissa alkuvuosikymmeninä. Ja tästä perspektiivistä käsin me puhumme nyt merkittävästä menestyksestä kansakuntien historiassa, jota ei voida ylen katsoa. Ja usein on tapahtunut, että ihmisten luomat byrokraattiset rakenteet lopettavat niiden aatteiden ja peruskirjojen noudattamisen ja alkavat muuntumaan sellaiseksi organisaatioksi, joka ei enää ole sitä, mitä alun perin. Ja sitten ne eivät enää pyri vain päättämään, mitä jokaisen kansakunnan tulisi tehdä, vaan jopa, että miten jokaisen maailman kansalaisen tulisi elää. Tämä organisaatio tavoitteli aiemmin rauhaa, mutta YK:n malli on ollut menestyksekäs, ja voimme juontaa sen aina presidentti Wilsonin asti taaksepäin, joka puhui rauhasta ja kansakuntien yhteistyöstä, jotka on hylätty. Ja se on korvattu nyt kansainvälisillä byrokraateilla, jotka pyrkivät pakottamaan tietynlaista elämäntapaa maailman eri kansoihin ja kansalaisille. Ja tämä kokous ei ole mitään muuta kuin tämän tragedian syventämistä, jonka tämä YK-instituutio on adoptoinut.
Tämä malli, jossa YK:n pääsihteerin omat sanat vaativat uuden sosiaalisen sopimuksen laatimista globaalilla kentällä, Agenda 2030. Agenda 2030, vaikkakin siinä on hyvänkuuloisia päämääriä, mutta se ei ole mitään muuta kuin sosialistinen hallituksen ohjelma, jossa kansojen itsemääräämisoikeutta loukataan ja ihmisten oikeutta vapauteen ja yksityisomistukseen. Tämä on agenda, joka pyrkii mukaan ratkaisemaan köyhyyden ja epätasa-arvon, mutta todellisuudessa se vain pahentaa näitä kaikkia, koska historia näyttää sen, että ainut tapa menestyksen takaamiseen on rajoittaa monarkian valtaa ja varmistaa kaikkien oikeus tasavertaisuuslain edessä jokaisen yksilön. Tämä agenda on hylännyt nämä yleismaailmalliset ihmisoikeusperusteet, ja tämä on pilannut tämän instituution roolin ja asettanut sen väärälle polulle. Näin ollen me olemme nähneet, miten organisaatio, joka syntyi puolustamaan ihmisten oikeuksia, on ollutkin yksi pahimmista ajajista ihmisten vapauden riisumisessa, kuten näimme vuonna 2020 pandemian alkaessa, jota voidaan pitää rikoksena ihmisyyttä vastaan. Ja tämä talo, joka väittää puolustamansa ihmisten oikeuksia, he ovatkin tukeneet verisiä diktatuureja Kuubassa ja Venezuelassa ilman minkäänlaista katumusta. Ja tämä talo, joka väittää puolustamansa naisten oikeuksia, se sallii naisten, jotka rankaisevat naisia, suorittaa sortotoimia naisia vastaan. Tämä YK-talo on jatkuvasti äänestänyt Israelin valtiota vastaan, joka on ainoa maa Lähi-idässä, joka puolustaa vapaata demokratiaa, ja saman aikaan taas ei pystytä reagoimaan terrorismiin. Ja talouden kentällä kollektivismi, politiikkaa on promotettu, joka vahingoittaa yksityisomistusoikeuksia ihmisille ja luontaista kehitystä ja asettaa kehitysmaat menettämään resurssinsa rikkaammille. Ja nämä säännökset myrkylliset suhteet on myös, niitä on promotettu hallituksen politiikassa ja kansainvälisten luotonantajien välillä, että köyhät maat on joutuneet globaalin eliitin velkojen kohteeksi, ja maailman talousfoorumi, nollapäästöt, joka vahingoittaa köyhiä maita, ja seksuaalioikeudet ja lisääntymisoikeudet, kun läntiset maailmat romahtavat. Ja tämä YK ei ole onnistunut myöskään puolustamaan kansakuntien suvereeneja rajoja. Meillä on jopa tilanteita, missä on turvallisuuskomitea, joka on vääristynyt, koska sen veto-oikeutta on käytetty tiettyjen tahojen intressin puolustamiseen. Tämä on nyt se tilanne, missä olemme nyt tänä päivänä tässä organisaatiossa YK:ssa. Olemme voimattomia tarjoamaan todellisia ratkaisuja todellisiin globaaleihin ongelmiin, kuten Venäjän ja Ukrainan tilanteeseen, joka on maksanut yli 300 000 ihmisen elämän, ja 1 miljoona on loukkaantunut tässä sodassa. Tämä organisaatio, joka sen sijaan, että se ratkoisi näitä konflikteja, investoikin aikaa köyhiin maihin ja siihen, mitä niiden pitäisi tuottaa ja kenen kanssa pitäisi tehdä yhteistyötä, mitä heidän tulisi syödä ja mihin heidän pitäisi uskoa. Tämä pitkä lista ongelmista on johtanut uskottavuuden menettämiseen YK:n suhteen. Ja siksi haluan antaa nyt varoituksen. Me kohtaamme nyt ympyrän täyteen tulemisen. Tämä moraaliposeeraaminen on tullut todellisen realiteetin kanssa törmäyskurssille, ja tässä ei enää tarjota todellisia vastauksia maailman ongelmiin. Itse asiassa he eivät ole koskaan tarjonneet niitä. Jos Agenda 2030 on epäonnistunut, niin meidän tulisi nähdä, että se on ollut huono ohjelma alusta asti, hyväksyä tämä todellisuus ja muuttaa kurssia, eikä tuplata pyrkimyksiä tähän agendaan, joka on aina epäonnistunut. Ja sama tapahtuu vasemmiston suunnalta tuleviin ideoihin.
Ja vasemmisto vain rajoittaa, tukahduttaa ja riisuu vapautta ihmisiltä. Argentiinassa olemme nähneet omin silmin sen, mitä tämän kateuden ja oman edun tavoittelun polun päässä on: köyhyys, tietämättömyys, anarkia ja vapauden menettäminen. Me yritämme poistulta kurssilta ja haluan välttää väärinkäsityksiä. Argentiina on nyt muutosprosessissa. Se on päättänyt vaalia vapauden ideaa ja ideologiaa, että kaikki kansalaiset ovat tasa-arvoisia lain edessä. Ja meillä on oikeus vapauteen ja yksityisomistukseen. Nämä periaatteet ovat nyt näitä periaatteita, jotka myös johtavat meidän ulkosuhteitamme Argentiinassa. Me uskomme yksityisomaisuuden puolustamiseen ja sananvapauteen kaikkien osalta ja uskonnolliseen valvontaan kaikkien osalta. Ja me uskomme hallituksen oikeuksien rajoittamiseen. Ja se, mitä tapahtuu yhdessä maassa, voi nopeasti vaikuttaa muihinkin. Me uskomme, että kaikkien ihmisten tulee elää vapaana tyranniasta ja sorrosta. Oli sitten kyse poliittisesta sorrosta, taloudellisesta orjuudesta tai uskonnollisesta ja nämä eivät ole pelkkiä sanoja, vaan näitä täytyy tukea myös toimilla, taloudellisesti, diplomaattisesti ja materiaalisesti, yhdistämällä kaikkien maiden voimat, jotka puolustavat todellista vapautta. Tämä oppi uudesta Argentiinasta ei ole yhtään enempää tai vähempää kuin YK:n todellinen alkuperäinen arvopohja puolustaa vapautta, kansakuntien vapautta. Jos YK päättää palata niille periaatteilleen, jotka heillä oli aiemmin, ja siihen rooliin, ja antaa tukensa Argentiinalle vapauden puolesta taistelussa, me emme myöskään tue mitään sellaisia säädöksiä, jotka pyrkivät rajoittamaan näitä. Riippumatta siitä, kuka näitä promottaa tai miten paljon konsensusta näissä instituutioissa on näihin. Ja tästä syystä me haluamme nyt ilmaista tahtomme ja kutsua kaikki vapaan maailman valtiot mukaan tähän ja luoda uuden agendan tähän jaloon instituution, vapauden agendan tästä päivästä eteenpäin. Argentiinan tasavalta hylkää tämän historiallisen asemansa neutraalina ja me tulemme olemaan etulinjassa taistelemassa vapauden puolesta, kuten Thomas Paine sanoi. Ne, jotka haluavat kerätä siunaukset vapaudesta, niiden täytyy olla ahkeria puolustamaan sitä. Siunatkoon Jumala Argentiinaa ja kaikkia maailman kansalaisia, ja taivaan voima olkoon kanssamme. Vapautta. Kiitos paljon. Wow. God bless you, Argentiina. Mahtavaa. Tämä oli kaunis puhe, eikö vain? Kiitos paljon. Me tarvitsemme enemmän tämänkaltaisia johtajia. Antakoon Jumala maailmalle enemmän tämänkaltaisia johtajia, jotka ovat rohkeita kertomaan totuuden ja puolustamaan totuutta. Wow. Kyllä.